kyllä ehtinyt kuuntele. Mä oon opetellut puhumaan ja alkanut huolella tunteille. Mä oon ottanut itselleni aika ja katselu suhteeseen. Silti mun pääni on kyllä kun moottorilakiosta puuttuu. Miksi sydämen hämpi, vois ollakin niin kuin Puhujen on ilman paloa ja autioaa. On hieno silmissä mun en näkis ikään muutenkaan. Ilman heilumii, en pääse takas koskeuksiin. Ajatuksissa ei kyllytä vain, kyllytä vain. Kiitos. Kiitos. Ai että. Mä olen pitkään odottanut, että ton kappaleen saa julkaista, mutta nyt saitte sen sitten. Toivottavasti tykkäsit. Aina saa toivoa. Mitäs meillä täältä vielä löytyy? Tosiaan vielä tulee lisää albumibiisejä tässä. Tervetuloa Kääriä keikalle, terve vaan. Myöhässä vähän, mutta ei haittaa. 2 tuntia myöhässä, mitäs soita sinkkumies? Mitäs täällä halutaan banaani? Nyt on muuten helvetin kypsää banaani. 27 senttiä ABC Amiraali Kotka. Mulla aikoinaan kun pelasin jääkiekkoa, ei huomaa kyllä, mutta mulla jäi tämmönen banaani sinne lätkäkassiin. Se haisi 5 vuotta. Kuvitellaan. Tää paskasee silleen. Ja kaikki kamat siellä sisällä. Mites onko siellä pöydässä tarjoulut kunnossa? Täällä olisi banaania tarjolla. Puoleen hintaa. Vain 27 senttiä. Itsellä on 5 senttiä, siihen joudutte tyytymään. Baaritiskilläkin on jonoa jumalauta. Enemmän kuin Saivon pelissä porukkaa. Seuraava 5 on bananas.